on tällä kertaa valtaa tehdä päin. Horkaffia sitten keskelle. Axelsson ei pääse laukomaan, mutta sitten on Sundinilla paikka. Mutta kiekko katoaa viime hetkessä. Horkaff ja käynnistää jälleen terävästi Draperin kautta. Ja niin suosi keskushyökkäjä ohjaa kiekkoa kohti maalin edustaa ja sitten vasta hyökkäykseen lähdetään, mutta Bowmister on paikalla. Erittäin vaarallisia muutamia tilanteita on Ruotsi saanut kyllä tällä kentällä jälleen rakennettua Luongoa. Sundin, maali on siellä hetken aikaa tyhjellään. Sundin eikä lähde mitään turhaa yrittämään, vaan pelaamaan Johanssonille kiekon. Rindberg jatkaa sen takaisin, siellä painii nyt sitten vuorostaa Forsberg kentällä jälleen. Eli Ruotsi on koonnut tämän huippusikelmän tähän. Kallakaata vastaan tulee Kanadaa. Kyle Calder, Patrick Marleau, Calder, Marleau, mutta loistavasti katkaisee ruotsalaispuolustus. Siinä on välissä viime hetkellä Ronny Sundin. Ja vastaan tullaan jälleen. Ruotsi peluttaa nyt koko ajan Forsbergia, Zetterbergia, Sundinia. Siellä käytännössä on, pelataan jopa alle kolmellakin kentällä. Ja Kanadan pelaat ja näköjään käyvät vuoroperät. Toivottavasti eivät käy missään sen kummemmin kuin ainoastaan korjaamassa varusteita, mutta vähän väliä siellä joku käy juoksentelemassa kuitenkin. Ja nyt kentällä on siis Andersson, Zetterberg, Forsberg -yhdistelmä. Järnqvist Luongo pudottaa jälleen kerran eteensä ja siellä on heti kova säpinä. Uudestaan Daniel Järnqvist, Tärnström ja kiekkoa Kanadan alueelle. Ruotsilla taas pieni ote pelistä. Kiekko on siellä reuduksen päällä aika pitkään ja niinpä Sindler pistää pelin poikki ja määrää aloituksen keskialueen puolelle. Ja siellä nyt sitten Niklas Andersson Steve Steijoksen kanssa jonkunnäköisessä nokkapokassa ja tuleeko siitä sitten rangaistuksia molemmille? Tässä kuitenkin tämä Daniel Järnqvistin ohjaus maalin edustalle ja tälläkin kertaa Luongo pudottaa. Eli hänen muutamat hyvät torjuntansa, mutta paljon on myöskin näitä pudotuksia tullut maalin edustalle. Draper aloitukseen. Ja ruotsalaisaloitteena Zetterberg. Hän on aina tässä kentässä aloittajana. Ja näin Järnqvist. Matias Järnqvist on saanut tässä tehdä tilaa siis Niklas Anderssonille, joka keinuu siellä edelleenkin kentällä, mutta nyt peli taas vähän sekaisin, nyt kiekko siellä reunuksen yli. 5:13 on ottelun varsinaista peliaikaa jäljellä ja Kanada tullut vaikeasta asemasta 2-0 tappiosta ensin kahteen yhteen. Se tapahtui tosin ensimmäisessä erässä 19:17 ajassa. Sean Hogan ja sitten sama kaveri järjesti loistavan paikan Shane Downille ja sen 49:03 ja peli on 2-2. Ryan Smithia haetaan. Puolustuksesta ei nyt yhtään kumpikaan joukkue kyllä pidä kiekkoa yhtään sen kauempaa paikoillaan kun tarvitsee. Anson Carter pääsee nousemaan sieltä voimakkaasti ja pelaa poikittain, mutta hyvin pidetään jälleen Ryan Smith maalin kulmalla. Sitten uudestaan tilanne. Smith ennättää kiekkoon viime hetkellä ja Jamie Juvan on viivalla. Matias Nordström, Jörgen Jönssonin kentän Ruotsilta jäällä. Tämä on pysynyt samassa koostumuksessa. Laidolla pelaavat Peter Nordström ja Jonas Höglund. Carter jälleen, joka tekee hyvää työtä, mutta hyvää työtä tekee myöskin Ruotsin puolustus. Eikä anna yhtään ylimääräistä tilaa maalin edustalla, vaan jälleen siitä pääsee ruotsalaisjoukkue katkaisemaan. Höglund kaadetaan siinä keskialueella ja 15,5 minuuttia pelattu ottelun kolmatta erää ja tilanne edelleenkin siis tasan 2-2 ja taas pientä kompurointia, jonka jälkeen pääsee Mikki Renberg nousemaan poikittaisi syöttömaalin eteen ja sieltä haetaan Axelssonia. Taas tämä kuuma remmi on kentällä ja tiukkaa on. Carter on pelannut hurjaa pitkää vaihtoa siellä koko ajan. Ja on näköjään kentällä edelleenkin. Siellä painii nyt Sundin. Dandenolta lähtee hattukin päästä pois, kun mies jää sinne. Saman tien painuu vaihtoon. Ja Kanada vasta hyökkää Daniel Breer. Nyt pusketaan sitten vähän yksi yhtä vastaan tilanteita. Axelsson nostaa kiekon, mutta Danny Heatley ei pääse siihen väliin. Ja niinpä sen ottaa jälleen Mats Sundin. Tulee sieltä ylös. Onko Sundinista jälleen ratkaisijaksi? Laukaus menee ohi maalin. Ja Sundin vääntää siellä Bowmisterin kanssa. Ja taitaa toisen maalan se jo katkaista saman tien peliaikaa. Jäljellä vajaa 4 minuuttia. Forsberg kiekkoon. Peli on 2-2 ja huikea ottelun loppu tästä tulee. Tuleeko se ratkaisu sitten tästä, kun Forsberg avaa loistavasti Zetterbergille. Zetterberg pyrkii jättämään toisen aaltoon Niklas Anderssonille, jolla on yllättävän vahva ote ollut tässä ottelun kolmannessa erässä. Tämä Frölunda-pelaaja, joka normaalisti ei kovin paljon taklaa, on taklannut melkein kaikkia, mikä liikkuu. Forsberg, Breer hänen kimppuunsa ja mailahäirintää tulee. Ja Forsberg antaa takaisin samalla mitalla. Kovaa, valtaisa kovaa taistelua tällä hetkellä kentällä. Ja yleisö elää pelissä mukana. Sieltä tulee jälleen Niklas Andersson, joka on todella nyt ollut esillä jo monta kertaa tässä. Hän
häiritsee Bloweria voimakkaasti avaus keskialueelle. Ja siellä on sitten Peter Nordström välissä. Ja taklauksia tulee koko ajan puolin ja toisin. 17 minuuttia täyttyy. Ja nyt aletaan elää niitä jännittäviä hetkiä, että tuleeko tässä sitten ratkaisua. Nyt pitäisi kyllä antaa rangaistus. Siellä nimittäin Shane Doan kyllä vetäisee Matias Nordströmiä selkään pahasti. Kova laukaus, Telqvist torjuu. Ja tällä tavalla peli poikki. Se oli nimittäin pahasti vaihtoaition luukku auki. Ja nimenomaan siihen luukkuun nyt tönäisee Shane Doan sitten Matias Nordströmiä. Ja siellä käydään pikkuisen kuumana, koska tämä on 19. Sen lisäksi, että hän on kova pelimies, niin hän myöskin pelaa tällaista puolisikaa koko ajan kentällä kaikissa tilanteissa. Tässä on tämä kaksinkamppailu Daniel Breer, Peter Forsberg. Ja tämän jälkeen tulee sitten tämä tilanne, jossa luukku on pahasti auki. Täysi halli seuraamassa tämän vuoden MM-kisojen loppuottelua. Loppuottelua, joka on hyvässä vauhdissa. Ja tässä näkyy juuri tämä Downin tilanne. Siinä on Jonas Höglund sitten hänellä kaksinkamppailu parina. Ajaa 3 minuuttia varsinaista peliaikaa jäljellä. Äärimmäisen tärkeä aloitus. Ruotsin aloitukseen tulee Jörgen Jönsson, joka on ehdottomasti Mats Sundinin ohella joukkueen parhaita aloittajia. Ja vastaavasti Patrick Marleau Kanadan aloittajana. Siellä on jälleen kentällä muun muassa 17 Kyle Calder, joka on pelannut vain muutaman vaihdon tässä erässä. Sitten on Jonas Höglund kiekon kanssa. Dandeno ja Hyva taklaavat molemmat häntä, kaikkea mitä liikkuu. Siellä nyt vähän taklataan jälleen. Joka tapauksessa Huard on vaikeuksissa oman maalin takana siellä. Sitten Dandeno taklaa oman miehensä. Ja Hörgaff, ehdottomasti Kanadan paras pelaaja tässä ottelussa tähän mennessä, mutta sitä ei paljon lasketa, jos Ruotsi tämän homman hoitaa. Maali ja syöttö finaalissa on aina upea suoritus. Dandeno, Baumeister. Jälleen kiekkoa sinne Ruotsin alueelle sisään. Kohta 18 minuuttia täyttyy. Ja tässä jälleen sitten Sundin odottelee sitä syöttöä. Peter Nordström menettää vaarallisesti kiekon. Höglund pääsee vasta hyökkäykseen. Pelaa kiekon sisään. Marleau ja sitten maalin edustalla jälleen. Mutta hienosti Mikke Renberg puolustaa. Ja Sundin yksi karkoon! Mats Sundin! Mutta nostaa ohi maalin! Siinä oli Mikke Renbergin jälleen ilmiömäinen avaus Sundinille. Tämä on toisen kerran ottelussa jo karussa, mutta ei onnistu tekemään maalia. Mats Sundin olisi voinut olla se suuri sankari. Voihan hän olla vieläkin sitä, mutta näistä tilanteista pitäisi Sundinin pistää kiekko reppuun. Renberg on ollut ilmiömäisessä vedossa. Luongo torjuu eteensä. Smithin avaus loistavasti. Ja nyt vuorostaan Kanadan paikka. Ja Telqvist torjuu. Loistavia paikkoja kummassakin päässä ja Kanada tulee uudestaan. Comrie ja maalin edessä. Siellä on nyt varsinainen ruotsalainen muuri edessä. Ja Sundin yhdellä kädellä vääntää Brewerin kanssa ja väkisin kiekkoa maalin eteen. Reilu minuutti finaalin varsinaista peliaikaa jäljellä ja loistava kolmas erä tämä on ollut. Peli on 2-2 tällä hetkellä. Kummallakin joukkueella ollut ratkaisu avaimet kädessään viimeisen 2 minuutin aikana. Mats Sundin ei onnistunut, ei onnistunut myöskään Mike Comrie, entä nyt sitten, sieltä tulee Niklas Andersson ja kovaa taistelua, Andersson pitää kieliään, Andersson, joka on ollut ilman muuta yksi näkyvä pelaaja, pelaa Forsbergille kiekon, Zetterberg on myöskin kentällä, Forsberg hakee keskeltä vapaata paikkaa, hakee syöttöpaikkaa, hakeeko itse laukausta myöskin, vaan pelaa rauhallisesti jälleen, Ruotsi pyörittää, Forsberg, ja sieltä lähtee jälleen Forsbergin tuttu kuvio, Shane Doan pyörii hänen ympärillään, kuin väkkärä, mutta Forsberg tulee väkisin esiin, ajaa maalille, luonto torjuu, ja yleisö nousee vimmatusti ylös, mutta ei auta mikään, peli on edelleenkin tasan, Forsberg edelleen, ja kovaa taistelua, Chanquist vastaan Draper, 20 sekuntia peliaikaa jäljellä, ja onhan erän loppu, loistavaa peliä pelaavat kummankin joukkueet tällä hetkellä, finaalin arvoista peliä pelataan, peli on 2-2, 49-03 ajassa, Shane Doan kahteen ja tässä tulee tämä Renbergin avaus ja Mats Sundinilla oli elämänsä paikka tehdä tämän ottelun ratkaisu, mutta ei onnistu. Mats Sundin, lisätään muuten Sundinin saldoa vielä se, että hän on voittanut myös 92 maailmanmestaruuden, eli kyllä tämä on Sundinille jo 4. maailmanmestaruus, jos se tulee, eli 91, 92 ja 98 ovat Sundinin vuodet. Ja sitten Mike Comrie vuorostaan oli läpiajossa 19 sekuntia peliaikaa jäljellä. Draper, Sundin. Ja siellä on nyt parasta virtaa, mitä Ruotsin joukkoilta löytyy. Ja parasta osastoa myöskin Kanadalla kentällä. Siitä tulee sitten Matias Nordströmin paikka Sundin. Ja varmasti ei jäähyjä anneta kyllä tässä enää
sen verran tiukkaa on varmasti ottelun päätuomari Sindlerilläkin. Ja näinkö on tilanne, että mennään jatkoerään, vahvasti näyttää siltä ja kyllä mennäänkin. Ei nyt puolesta kentästä enää mitään ratkaisuja. Tulee sekunnit kuluvat ja varsinainen peliaika on pelattu. Ja se varsinainen peliaika kolmannessa erässä tarjosi huikeaa jännitysnäytelmää. Ajassa 49.03 2-2 Shane Doan maalin tekijä, syöttäjä Sean Hawcuff. Ja tällä tavalla sitten loppuottelussa mennään jatkoerään ja tähän tulee normaali jäädytystauko väliin. On ollut Kanadalla 5 ja Ruotsilla 7. Ja näin ollen jatkoerään 4-4 vastaan. Eli pelataan siis, mikäli maalia ei tule, niin 20 minuuttia. Ja jos maali tulee, niin peli on sillä selvä. Ja tämän jälkeen sitten, jos edelleen ollaan tasatilanteessa jatkoerän jälkeen, niin aloitetaan rangaistuslaukauskilpailu ensin 5 laukojalla. Ja sen jälkeen vuoron perään, vuorotteluperiaatteella, että ratkaisu löydetään. Tässä on mies, joka olisi voinut sen ratkaisun jo muutaman kerran vaikka tehdäkin. Mats Sundinilla on ollut 2 puhdasta läpi jo tämän ottelun aikana, mutta niin oli myöskin Mike Comrilla tilaisuus. Kanada hoitaa tässä maailman mestariksi. Ja näin ollen katsotaan, millaisella koostumuksella lähdetään liikkeelle. Eli Ruotsilla on kentällä Jörgen Jönsson. Ja sitten siellä on toisena hyökkääjänä Peter Nordström. Eli Ruotsi tavallaan pelaa tällä alivoima kaksikollaan. Ja puolustuksessa Tjärnqvist ja Tärnström kaksikko, se ei yllätä millään tavalla. Kuviot on luotu kuntoon. Onko sitten Ruotsin toinen kaksikko Sundin Forsberg? Kanadan kaksikkona siellä näyttäisi olevan hyökkäjistä Danny Heatley. Ja toisena hyökkääjänä siellä on Sean Hawcuff, ehdottomasti siis Kanadan näkyvin pelaaja tässä ottelussa. Ja puolustajaparina Craig Revere. Ja toisena pakkina on numero 4 Jay Bowmister. Siinä ovat elikot, jotka ovat jäällä ja lähdetään pelaamaan vuoden 2003 ratkaisusta, MM-ratkaisusta. Jatkoerä käynnistyy ja näin Kanada samassa tilanteessa kuin se oli puolivälieräottelussa Saksaa vastaan. Ruotsihan tätä kokemusta ei ole tässä turnauksessa vielä tarvinnut kokeilla, mutta saadaan nähdä, miten tässä käy, kun ensimmäinen vaihto lähtee menemään. Ja maalivahdit tietysti ovat sellaisessa asemassa nyt tässä myöskin tässä jatkoerässä, että ei paremmasta väliä, koska kummassakin päässä on nyt suht kokematon kaveri tällaisessa vaativassa tilanteessa. Eli Mikael Tellqvist nousi Suomi-ottelussa Ruotsin ykkösmaalivahdiksi ja Roberto Luongo joutui ykkösmaalivahdiksi Sean Bergin loukkaantumisen vuoksi. Näin vähän puoli vahingossa kumpikin on tolppien väliin joutunut ja molemmilta vaaditaan nyt huippusuorituksia. Kanada ottaa Reinbrechtin aloittamaan, eli tässä jälleen tätä taktista kuviota. Jörgen Jönsson on Ruotsin aloittajana hyökkäys päässä, mutta Andy Murray komentaa sinne Reinbrechtin ja katsotaan sitten, lähteekö mies sieltä pois vai jääkö hän sinne. Joka tapauksessa tällä hetkellä Kanada lähtee hyökkäykseen Reinbrecht kiekkoon. Vastassa on Tjärnqvist, Reinbrecht keskelle ja voimakkaasti pelaa Dick Tärnström. Tämä on hyvä pari Ruotsilla ehdottomasti. Tämä varsinkin Dick Tärnströmin peli on koko ajan ollut sellaista tyylikästä katseltavaa. Hän pelaa voimakkaasti ja terävästi oman maalidustan kuntoon. Sitten Peter Nordströmille loistava avaus. Bowmister pahasti myöhässä ja Peter Nordström on sitten paikassa, josta olisi voinut kiekon sutia maaliin. Vajaa minuutti jatkoerää pelattu ja Peter Nordström karkuun. Ja siinä kyllä Bowmister jäi kuin seisomaan, kun Nordström spurttasi karkuun, mutta ei onnistu tekemään maalia. Sieltä lähtee avaus ja Peter Nordström spurttaa ja sitten ratkaisua haetaan tästä näin. Todella hieno nousu Nordströmiltä, mutta hyvin Luongo tilanteen selvittää, uudet miehet ovat jäällä. Siellä on Peter Forsberg ja sitten siellä on Niklas Andersson kaksikko Ruotsilta ja siellä on voimakas taklaus tällä kertaa Kirk Maltby taklaajana. Eli siellä on Maltby toisena hyökkäjänä, toisena on numero 8 eli Daniel Breer, siinä on rannan hyökkäystaksikko jäällä. Ja siellä on nyt sitten Draper myöskin, eli katsotaan nyt sitten onko siellä Draper. Kyllä Draper on siellä myöskin, kun sieltä tulee nyt jälleen Niklas Anderssonin avaus. Sieltä hakee puolustajaa Rudinia. Kanada vasta hyökkää. Nyt joutuu sitten Nordström vähän yksinään puolustajan tehtäviä selvittelemään. Poikittaa syöttömaalin eteen. Kiekkoon pääsee siihen Steijos. Hyvä laukaus sieltä lähtee. Toiselta puolelta nousee jälleen sitten Kanadan tilanne. Ja loistavasti Tellqvist torjuu. Erittäin paha kuti lähtee Shane Downilta sieltä. Ja todella Shane Down on nyt Kanadan pelaajista se, joka on oikein varsinainen kuuma pelaaja. Mies on kuin hella koukku siellä sekä taklaustilanteessa että ennen kaikkea myöskin näissä ratkaisupaikoissa. Sieltä lähtee todella mallikas laukaus ja Tellqvistin hieno torjunta. Shane Down.
Hanson Carter, Shane Doan, siinä on kaksikko ja Ruotsilla Sundin aloitukseen. Dandeno puolustuksessa yhdessä Craig Riven kanssa Doan. Siellä on Renberg, Sundin kaksikko Ruotsilta jäällä tällä hetkellä. Ja näin kiekko Sundinille. Carter on siellä ylhäällä. Toiselta puolelta löytyy sitten puolustaja Roni Sundin. Keskialueella kiekko Renbergillä, joka on antanut nyt muutaman kerran paraati paikalle Mats Sundinille, mutta nyt on Magnus Johansson kiekossa. Ja sitten aika vaarallinen paikka, mutta Carter ei pääse sitä kunnolla hyökkäämään. Dandeno. Ja näin tämä Detroitin puolustaja Carterille, Carter sieltä Shane Downille ja Down. Ja Down hakee sieltä syöttöpaikkaa maalin eteen. Kiekko tulee, Ruotsi lähtee iskemään terävästi vastaan. Äärijuhan Axelsson on mukana hyökkäyksessä, niin on myöskin Nick Tärström. Sundinin laukaus päätyy verkkoon sieltä Eric Brewerin jaloista. Jatkoerää pelattu 2-19. Ja Mats Sundin, ties kuinka monen kerran yrittämässä ratkaisua. 6 maalia, 4 maalia ottanutta syöttöä tässä turnauksessa. Sundin pelaa 103 kertaa Ruotsin maajoukkueen paidassa. Ja tehtyjä maaleja tähän mennessä on 54. Eli hän on käytännössä joka toisessa pelissä kihauttanut maaliverkkoja. Nyt on Zetterberg ja Axelsson kaksikkona Ruotsilta. Ja taas on Ruotsin puolustajaparina Tärnström, Jernqvist, Axelsson. Zetterberg mukana hyökkäyksessä Brewer, jonka liike on jollain tavalla vähän hidastunut kyllä näistä alkupeleistä. Isokokoinen Edmontonin puolustaja on vähän vaikeuksissa, kun vikkelästi liikutaan. Mutta hyvin tuntuu ainakin vielä homma toimivan. Keskellä olisi Brewer vapaana, mutta hyvin on Jernqvist paikallaan nopeasti Axelssonille. Axelsson teki siis 2-0 maalin Ruotsille. Tärnström, Jernqvist, pelattu 3 minuuttia, kota jatkoerää. Henrik Zetterberg, joka myöskin on ollut vinhassa vedossa tässä ottelussa. Nyt Brewer sitoo hänet vahvasti. Ja rangaistuksia tietysti molemmat joukkueet välttävät viimeiseen asti, koska silloin erikoistilanne tässä jatkoerässä 4-3 vastaan voi sukoitua jo lopulliseksi kohtaloksi. Ruotsi kuitenkin peliä lievästi hallitsee tällä hetkellä. Tärnströmille jättö, hänenkin puussa tulee Ryan Smith. Ja sieltä lähtee Zetterberg saman tien vaarallisessa paikassa vaihtoon, mutta Brewer ottaa kuitenkin kiekon, Jörgen Jönsson tulee kentälle. Eli Ruotsilla tietyt kaksikot siellä koko ajan pelaavat, Kanada vasta hyökkäys. Tuleeko Steve Steyosista sitten sankari, ei tule vaan, laukaus menee hehtaari kaavalla ohi maali. Peter Nuström vastaan Bowmeister, edellinen kerta päättyy Nuströmin suoritukseen ja sitten Roberto Long on jälleen loistava torjunta. Kyllä Peter Nuström on ollut ilmiömäisessä vedossa tässä ottelussa, ei pääse minnekään, mutta kukaan ei sitä muista, jos ei Ruotsi tätä ottelua vie itselleen, mutta jälleen tämä Färjestadin hyökkääjä, hieno yksilösuoritus ja ennen kaikkea komea laukaus lähtee vielä. Roberto Luongo. Ja komea on koppi Floridan maalivahdilta. Ja Ruotsilla hallintaa edelleenkin. Jälleen tällä kertaa Matias Nuström ohjaa sinne maalin kulmalle. Tyylikkäästi kuitenkin Bowmeister hyppää sitä kiekon tieltä pois, ettei kiekko kimpoa hänestä verkkoon. Nuström pakkikaverina hänellä. Nuströmillä on 25 Tuomas Rudin, joka juuri tuo tällä hetkellä kiekon ylös. Ja sitten tulinen laukaus lähtee jälleen. Ja Ruotsilla on nyt koko ajan paikkoja kyllä. Kyllä Ruotsi tätä jatkoerää hallitsee. Vajaa 4 minuuttia pelattu jatkoerää. 3.48 tarkalleen tässä Tuomas Rudin. Hänkin Färjestadin pelaaja. Pelannut 3 kautta Saksassa Iceberenin joukkueessa ja hakee nyt sitten vuorostaan sitä suurta ratkaisijan viittaa, että Ruotsi pääsisi taas torille tanssahtelemaan. Ruotsin ei ole tarvinnut sitten vuoden 1998 torilla paljon tanssia, mutta nyt sille on siinä jälleen mahdollisuus huippujoukkueella Forsbergin aloitukseen. Forsberg, Niklas Andersson on nyt tämä yksi pari, Jönsson, Peter Nuström toinen pari, sitten Sundin ja Zetterberg on kolmas pari. Siinä näitä pareja vähän, millä Ruotsi on hyökkäystä nyt pelannut. Kanada vaihtelee koko ajan, nyt siellä on Draper, sitten on Molfi toisena hyökkäinen. Detroitin kaksikko siellä on, ja sitten omat miehet ovat viedä kiekkoa maaliin. Lähellä oli myöskin Kanadan maali, Peter Forsberg. Niklas Andersson mukana hyökkäyksessä ja Forsberg pääsee Brewerin ohi ja nyt on vaikeaa jälleen. Siinä Brewer vetää aivan puhtaasti nurin Forsbergin ja Forsberg antaa samalla mitalla takaisin, ilman muuta jäähy oli sitä nyt antaa. Nyt ei näköjään Vladimir Sindlerin kantti riitä kyllä tässä antamaan jäähyjä silloin kun pitää. Ja sitten painaa keskeltä jälleen. Kanada vasta hyökkäyksiä, mutta Ruotsi katkaisee ja Niklas Andersson ottaa kiekon. Jälleen mennään päästä päähän, Luongo pomputtelee siinä, siinä oli Mathieu Dandenon. Nousuu sitten terävä avaus nopeasti jälleen. Siellä on edelleenkin Dandenon, Draper hyvin sisään kiekko, mutta Danny Heatley kadottaa. Kadottaa kiekon ja tällä tavalla sitten Matias Jernqvist pääsee väliin. Tärnström, Renberg. Renberg Sundin kaksikko nyt Ruotsilta jäällä. Renberg haluaa hakea itse ratkaisua, eikä ole ollenkaan huono laukaus. Steyos, Heatley keskellä painaa siinä Shane Doan. Ja Doan on jälleen kiekossa ja niin kuin sanottu nyt kyllä, niin näköjään on tämä
päätuomarinkin kynnys kovin korkealla antaa näitä rangaistuksia. Tärnström vastasi Steijossa ja sitten jälleen Renberg, Renbergin ohjaus, mutta kanalaiset heittäytyvät kiekon eteen ja sitten on Doan, mutta hänet koukitaan irti kiekosta, ei mitään toivoa päästä karkuun edelleenkin. Ruotsi hallitsee hienokseltaan hommaa, 5,5 minuuttia kohta pelattu jatkoerää ja maalista poikki. Tämä on, pelin henki on ihan selvä, se on raaka peli ja sen tietävät kyllä molemmat ja silloin ei paljon parane pomputella, ei pelaajien eikä varsinkaan maalivahdin. Matias Nordström, keskellä on tilaa ja laukauksia satelee koko ajan, koska jokainen tietysti toivoo, että se yksi pomppukiekko saattaisi maaliin saakka mennä. Nyt tulee kiire, pikkaisen kiire Rudinille, hänen perässään on Ryan Smith. Matias Nordström, Ruotsi hallitsee hyvin tilanteen, jälleen vedetään puhtaasti jalat alta kyllä. Ja tietysti kaikkein kauheintahan on se, että tällaisen kaatamisen jälkeen vielä naapuri kävisi tekemässä maalin. Toivotaan, että ratkaisu tulee nimenomaan sillä tavalla, että ei siinä mitään jälkipeliä ole. Zetterberg ajaa sinne voimakkaasti Kanadan alueelle, Luongo torjuu. Näin Henrik Zetterberg nousee sieltä, kun pelejä on pelattu 5-58 ottelun jatkoerää. Ja Ruotsin nämä NHL-tähdet ovat näissä ratkaisupeleissä nousee tuikkimaan ihan eri tavalla kuin näissä alkusarjan peleissä. Tässä tulee tämä tilanne, josta ihan ilman muuta pitää rangaistus antaa. Sinne nyt ei ole kahta sanaa. Eric Brewer vetäisee siinä Forsbergin kumoon. Se on ollut ja mennyttä. Uudet miehet ovat jäällä. Jörgen Jönsson, Peter Nordström, 2 Ruotsilta jäällä. Ja Kanada hakee sitten myöskin. Siellä on tällä hetkellä heillä jäällä Horgoff toisena hyökkäjänä. Siellä on Rybrecht. Voimalla tuo kiekon Bowmeister ylös. Erittäin hyvä tämä Kanadan puolustaja numero 4, todella lahjakas kaveri Rheinbrecht, ja tavoittelee maalin edestä. Ruotsin puolustuspeli toimii. Nordström, Jönsson. Ja jälleen pelissä vähän sellainen vaihe, että kumpikin hakee nyt sitä nousua. Ja yhtään syöttöharhaa ei kumpikaan ole tässä oikeastaan tehnyt vielä, eikä voi tehdäkään, koska siitä se juuri lähtee. Sitten se naapuri vasta hyökkäys, jos on lähtiäkseen. Nordströmille kiekko viivalle. Kova taklaus tällä kertaa Kirk Morphy. Nordström jatkaa karvaamista, pääsee jälleen kiekon eteen. Niklas Andersson ei näe kiekkoa, niinpä sieltä pääsee River. Vasta hyökkäyksen tavoittelee Draperia. River uudelleen. Yksi siellä 3 ruotsalaispelaajan välissä. Pääseekö syöttämään siihen keskelle? Ei pääse, vaan väliin pääsee tällä kertaa. Sitten Forsberg ja nopea terävä avaus lähtee puolustaja Tärnströmille. Hyökkäyksessä on Niklas Andersson mukana. Ohjaus, jonka Luongo torjuu. Luongokin on parantanut peliään koko ajan. Ja sieltä tullaan jälleen Molpiin. Jättää sieltä taustalta nousevalle hyökkäjä kaverilleen ja siellä vääntää Draper erittäin voimakkaasti. Nyt Forsbergin kanssa tämä kaksikko on nähty monta kertaa tässä tosi toimissa ja yhtään ei anneta vieläkään armoa, vaan peli jatkuu. Painiminen jatkuu, tällä pääsisi melkein Ilma- ja Nuorisodan talolla jo palkintopallillekin tällä esityksellä kumpikin. Niklas Anderssonille tulee kiekko, takaa nousee jälleen Tärnström, valtavia peliminuutteja pelaava puolustaja ja hakee nyt sitten itse paikkaa, mutta Ruotsilla on vaihto kesken, Brewer, italaisesti toimii kyllä Brewerkin tässä, ja kyllä tämä tietysti tietyllä tavalla vähän Ruotsia suosii tämä jatkoerä, jossa vain maltilla jaksaa pelata, koska kyllä Kanadan muutamilla isolla puolustajilla alkaa nyt pikkuisen hapottaa jo, mutta Steijos tulee ja Heatley hän pelaa, mutta Heatley on paitsiossa. 7.41 pelattu ottelun jatkoerää ja tämä päättyy paitsioon. Harmi tutkii siellä papereita sen näköisenä, että jokohan miettii rankkarien ampujia. Siinä peliaikaa on kuitenkin jatkoerää jäljellä vielä niin paljon, että tässä ratkaisuja voidaan odottaa vielä vaikka kuinka paljon. Zetterberg, Sundin kaksikko on Ruotsilta jäällä. Ja Kanada vuorostaan vaihtanut myöskin uuden nelikon. Siellä on Mike Comrie toisena hyökkäjänä siellä häärää sitten. Siellä on Danny Heatley. Tällä hetkellä Heatley kiekon nappaakin itselleen ja tämän nuorukainen tuo sieltä kiekon alueelle ja jättää sen Comrielle. Comrie hakee laukaisupaikkaa, mutta se osuu ruotsalaispelaajan Ribeau vastaan Zetterberg. Zetterberg ei pääse kiekkoon, mutta sen sijaan siihen pääsee Rudin. Takana usein Matias Nordström. Ja jälleen kiekko Sundinille ja Sundinille tarjotaan nyt sitten, että käy sinä pappa tekemässä maali, kun kukaan muu ei pysty tekemään. Sundinin avaus tulee vaarallisesti poikittain. Kanada tulee kahdella kahta vastaan, mutta puolustus siellä on kunnossa. Magnus Johansson erittäin vahvasti toimii tämä kaksikko ja sieltä pääsee Ronny Sundin katkaisemaan. Ja jälleen pelataan Sundinille, mutta Sundinille pystyyn. Zetterberg odottaa sieltä Sundinin poikittain syöttö ja tulee sinne jälleen puolustajakaimalle Ronny Sundinille, Zetterberg ja Ruotsilla pelin hallinta jollain tavalla tällä hetkellä päällä ja yleisö tällä hetkellä yllättävän shokissa täällä katsomossa, vaikka jatkoerää pelataan, niin yleisö on nyt lähes hiiren hiljaa ja seurailee. Ruotsalaisetkin ovat sen verran ilmeisesti paniikissa, eivät osaa omiaan kannustaa yhtään, vaikka nyt pitäisi kannustusta tulla oikein olan takaa. Magnus Johansson on Shane Downin kimppuunsa, Forsberg.
Saman tien siellä vaihdetaan jälleen Forsberg, Axelsson, kaksikko Ruotsilta jäällä ja Forsbergin harhautukset, jotka päättyvät sitten kiekon menetykseen. Ja sitten tulee voimakkaasti Daniel Breer ja pelaa kiekkoa maalin edustalle, mutta jälleen on ruotsalaiset muistin välissä. Ja sitten Axelsson, kova taklaus ja siinä taklaa Dandeno. Forsberg ei pääse kuitenkaan kiekkoon. Sitten on Tääström, hän menettää kiekon siinä Shane Downille. Daniel Breer on edessä myöskin, mutta pienestä kulmasta Downin laukaisuyritys. Tääström ja puolustajakaveri on siellä Daniel Tjärnqvist. Häneltä pitkä hyvä avaus sinne suoraan hyökkäykseen. Ruotsi ei kuitenkaan pääse. Axelsson edelleenkin sillä tavalla hienoa peliä kummaltakin, että maltilla on näitä syöttöjä annettu. Vain muutama harhasyöttö on tullut ja Peter Nordström on sitten jälleen hakemassa ratkaisua. Tällä kertaa kuitenkin helppo laukaus, jonka siellä luongo torjuu Anson Carter. Ja Carterin mukana hyökkäyksessä puolustaja Dandeno. Carter, Dandeno, maalin eteen nousee sitten vuorostaan Steve Steios. Ja sinne kurvaa myöskin Ryan Smith. Peter Nordström ottaa kiekon. Uudestaan sitten tällä kertaa Jörgen Jönsson taistelee, sillä Matias Nordström virtoaa tilanteesta. Anson Carter, Kanadalla on vaihto kesken tällä hetkellä. Carter, valtavia peliminuutteja pelannut Carter. Ja hakee sieltä laukaisupaikkoa, ja käytä laukaus, joka tarvitsisi pelastaa. Siinä oli Anson Carter vuorostaan nyt sitten pelaaja, joka oli ratkaisua tekemässä. Mutta kumpikin maalivahti pelaa kylmän viileä jääkylmää peliä. Ja tällä tavalla jatkoerää pelattu jo yli 10 minuuttia. Nordström. Korgaff on ylhäällä karvaamassa. Reinbrecht on toinen Kanadan hyökkääjä, joka on nyt tullut jäälle. River ja Eric Kruger puolustajaparina Sundin. Hyökkäyksessä nyt myöskin Magnus Johansson. Sundinin laukaus jälleen kimpoaa pelaajan mailasta päätyy verkkoon, joten kyllä tässä Sundin nyt sitä ratkaisua vimmatusti hakee. Matt Sundin voittanut siis maailmanmestaruuden 91, 92 ja 98. Ja tässä Anson Carter, New York Rangersin pelaaja. Pelasi uransa parhaan kauden NHL tällä kaudella. Teki 26 maalia, antoi 34 maaliota, mutta syöttöä, mutta hänen amunsa ovat kyllä tässä turnauksessa olleet ihan jossain muualla. Eli hän on kyllä joukkueen ylivoimaisia tähtiä. Peliaikaa kertynyt per peli, kun tämä peli lasketaan mukaan, niin varmasti lähes 17 minuuttia. Se on eniten Kanadan hyökkääjistä. Ja hän jaksaa siellä raataa näitä koko ajan näitä tilanteita. Sitten Kanada tulee jälleen pientä otetta. On Kanada saanut nyt peliinsä. Oliko siinä Reinbrechtillä sitten paikka jälleen yrittää ratkaisua. Laukaus unohtuu. Ja niinpä sieltä tullaan sitten uudestaan jälleen. Näistä nyt ei rangaistuksia voi tulla, jos ei tullut siitä Forsbergin kaatamista. Kasundin pelasi pitkää vaihtoa. Kiekko saa Reinbrecht ja jättää taitavasti sinne viivalle. Steios. Kanada nyt hyvin hakee tilanteita. Magnus Johansson ja sitten vaarallinen pyöräytys maalin eteen. Mutta tällä kertaa kiekkoon pääsee jälleen Niklas Andersson. Ruotsin ei ole nyt kyllä päässyt hyökkäämään viime minuuttien aikana oikeastaan yhtään kunnolla, vaan Kanadalla on edelleenkin hyvä ote pelistä. Sieltä yrittää sitten jos puolesta kentästä ratkaisua Magnus Johansson, ja kyllä se tietysti painaa jo Ruotsinkin puolella tämä. Ja ennen kaikkea näillä avainpelailla. Zetterberg on kuitenkin täydessä vauhdissa Axelssonin kanssa. Axelsson ja laukaisyritys jälleen, eikä mikään yritys, vaan laukaus. Luongo torjuu toisella puolella vastassa Tärnström. Rive, Zetterberg kaksin kamppailussa siellä Kanadan alueella. Zetterberg kaivaa kiekon sieltä itselleen, tulee loistavasti jälleen esiin. Nyt nousee myöskin Tjärnqvist. Tärnström jää viivalle. Ruotsilla pieni tällainen pakkopelin poikainen tässä. Zetterberg vastaan Brewer. Ja Brewerilla on kiire, kun hän Zetterbergin perässä juoksee. Maalin edessä on kuitenkin jälleen Kanadan pelaaja, hoitaa tilanteen, ja kyllä siellä voimakkaasti joudutaan mailla häirintää käyttämään. Kanada vastaan hyökkäys River. Hyvä poikittaissyöttö. Hän hakee laidasta sieltä Horkoffia. Ja tässä näkee juuri sen, että yhtään tällaista ylimääräistä ei ole teutaloitu, kun pitkiä kiekkoja ei ole tullut. Sitten River laukaus osuu ruotsalaispelaajan mailaan, Axelssonin mailaan. Axelsson spurttaa sitä myöskin liikkeelle. Ja Ruotsi vastaa hyökkäys, vajaa 8 minuuttia jatkoerää jäljellä. Jörgen Jönsson ja tuo kiekon Kanadan alueelle ja hakee sieltä, joukkueen kapteeni hakee sieltä syöttöpaikkaa. Rudin on viivalla. Ohjaus kohti maalia. Luongo varmasti siirtää kiekon pois sieltä maaliltaan vain. Ja Nordström parauttaa sen takaisin Jörgen Jönssonille. River tulee vähän kuin alivoima neljöön. Ja Jörgen Jönssonin vauhti näköjään riittää koko ajan. Jälleen Jönssonia haetaan uudestaan. Brewer joutuu nyt juoksemaan vähän ympäri kenttää. Siellä Nordström, River, Brewer ja maalin edestä rohkeasti Danny Heatley käynnistää hyökkäystä, hakee sieltä Daniel Breweria. Nordström, eli Matias Nordström, numero 14 puolustaja, Peter Nordström 90 hyökkääjä. Tämä tilanne ei ole paitsio, ja niinpä Rive ottaa kiekon. 7 minuuttia hetken kuluttua jatkoerää enää jäljellä, mutta joka tapauksessa on niin paljon vielä. Danny Heatley, 7 maalia tehtynä, onko hänestä ratkaiseksi? Ei ole, vaan Forsberg ottaa kiekon vuorovarusti itselleen ja lähtee nostamaan ruotsalaishyökkäystä. Ja Mats Sundin koukkii ja terävästi hakee itse paikkaa. Nyt on sitten Harri pistänyt parhaat voimat liikkeelle. Eli Sundin ja Forsberg ovat tällä hetkellä kentällä ja puolustuksessa Sundin, Magnus Johansson pari. Nyt Harri haluaa kokeilla, että joko tämä huippukaksikko sitten ratkaisu pystyisi hakemaan taas Ruotsin pientä hallintaa. Sundin vastaa Steijo. Sundin kiertää maalille ja Roberto Luongo kaappaa kiekon hanskaansa.
Erittäin vahva esitys ruotsalaiskaksikolta, mutta Kanadan maalivahti, jota tässä ennen ottelua vähän pidettiin kysymysmerkkinä, niin on ollut kyllä kieltämättä kolmannessa erässä ja jatkoerässä erittäin vahvassa hienossa vedossa. Monia huipputorjuntoja, niin kuin tässäkin, vaikka se näyttää helpon näköiseltä hommalta, niin se on maalivahdille äärimmäisen vaikea paikka, kun sieltä päästään maalin kulmalta nousemaan ja kiekko pomppii sinne maalin eteen. Aksesson menettää hyökkäyspään aloituksen. Brewer on käytännössä melkein koko ajan myöskin kentällä tämä Edmontonin puolustaja. Mutta hyvin tuntuu vieläkin luistin liikkuvan. Reinbrek hakee laidasta vauhtia. Carter toisena hyökkääjänä. Ruotsilla Niklas Andersson ylhäällä. Carter! Laukaus, hyvä laukaus pienestä kulmastaan. Sen torjuu kuitenkin. Tällä ja kova tilanne! Ja Kanada panee kiekon häkkiin vai onko se siellä? Täällä on nyt aivan hirmuinen tilanne. Kanada juhlii ja samaan aikaan Vladimir Sinne näyttää, että lähdetään videoille. Todella erikoinen tilanne. Kanadan kaikki pelaajat täydessä rypäleessä. Hanson Carter oli siellä. Otetaan tilanne uudestaan vielä näin. Ei saa pysty kukaan sanomaan mitään. Carter on sitä mieltä, että kiekko on maalissa. Nyt olisi mukava nähdä, mitä näytti maalituomari. Vielä sama tilanne uudelleen. Katsotaan, syttyykö lamppu. Carter pyöräyttää sieltä, eikä taida käydä kyllä maalissa, mutta nyt on ihan mahdoton mennä sanomaan. Kanadan pelaajat ovat kaikki kentällä juhlimassa, mutta sanoisin kyllä tästä, että ei taida käydä. Mutta ei sitä kyllä näe millään tästä kulmasta. Vielä kerran sama tilanne. Lopetetaan jossittelu, annetaan Vladimir Sindlerin katsoa. Joka tapauksessa Kanadan pelaajat kaikki olivat yhdessä ryppäässä. Eikä vieläkään pysty sanomaan. Telqvist loistavasti liukuu kulmalle, mutta se on nyt siinä ja siinä tietysti, että mikä tilanne siinä tulee. Ensin Telqvistin torjunta ja sen jälkeen haetaan nyt ratkaisua sitten videoilta. Onpahan dramaattinen juttu, jos joudutaan ratkaisua, niin kuin nyt joudutaan ratkaisua katsomaan. Ja varsinkin, jos se ratkaisu on se, että se on Kanadan maali jatkoerässä. 13.49 tällä hetkellä pelattu. Ja siellä on nyt kuuma tilanne. Vielä kerran sama tilanne. Siellä on kiekko. Onko se sittenkin maalissa? Taitaa se sittenkin olla maalissa, kun tästä kulmasta sitä nyt katsoo, kun se riittävän hitaasti tulee. Eli sittenkin se näyttäisi siltä, että se on maalissa. Hanson Carter, vuonna 1997 maailmanmestaruuden voittanut New York Rangersin pelaaja, ja on sitä mieltä, että se on maali. Ja vielä kerran, nyt tästä hidastuksesta sen näkee. Ja kiekonhan pitää kokonaan olla maalilinjan yli, se on sääntö. Kokonaan pitää kiekon ylittää maalilinja, ja kyllä Carter hymyilee sen näköisenä, että pojat, näyttäkää vain keskelle, se on maalissa. 13.49 jatkoerää pelattu, ja Vladimir Sindler soittaa sitä kuuluisaa pitkää puhelua. Tässä ei tule mitään epäselvyyttä, vaan nyt on katsottava huolellisesti. Tämä on jääkiekkohistoriaa sinänsä, että nyt on ratkaisu haettava rauhallisesti ja oikein ilman hätiköintiä. Dramaattinen jatkoerä sillä tavalla, että se tulee kuin salama kirkkaalta taivaalta, ja Kanadan koko osasto on juhlimassa siellä. Ja Ruotsi jatkoi peliä. Tämä on varmaan muuten pahimpia puheluita, mitä Vladimir Sindler on urallaan joutunut soittamaan. Epäilisinpä nimittäin, että muut puhelut ovat olleet lastenleikkiä tämän puhelun rinnalla. Siellä nyt on videota tietysti sillä tavalla hyvä tutkia, sitä päästään pyörittämään niin hitaasti. Vielä kerran sama tilanne. Kiekko tulee sinne maalin edustalle ja se näyttäisi, että se painuu sinne takatolpan juureen. Mutta tämä on juuri se ratkaiseva paikka, että onko koko kiekko maaliviivan yli. Ja tietysti nyt kotikatsomoissa jo kaikki ovat sitä mieltä, että onhan se nyt ilman muuta yli, mutta ei sanota vielä mitään ennen kuin nähdään se videotuomarin ratkaisu. Hanson Carter on edelleenkin siinä odottamassa. Siinä ovat myöskin Jörgen Jönsson ja Kanadan joukkueen kapteeni Ryan Smith seuraamassa. Ja niin kuin huomaatte, niin ei se ihan helpolta näytä tämä ratkaisu myöskään Silderin silmin. On muuten jääkiekkohistorian ensimmäinen kerta, kun joudutaan tällaiseen ratkaisuun, varsinkin jos tämä on todellinen lopullinen ratkaisu. Jatkoajat ovat yleensä olleet, tai jatkoerät ovat olleet yleensä selviä maaleja, ei tarvinnut videoita tutkia. Meillä suomalaisillahan niistä on ihan riittävästi kokemusta näistä
peleistä, milloin ottelu on viety jatkoajalle. 1-0 Mattias Tjärnqvist, 2-0 Per-Johan Axelsson, 2-1 Sean Horkov, siinä ensimmäinen erä, toinen erä maaliton, kolmas erä 49-03, 2-2 Shane Doan maalintekijä, syöttäjä Sean Horkov, ja sitten 13-49 jatkoerää pelattu, Anson Carter, Andy Murray ja Kanadan joukkue odottaa ratkaisua. Tällä hetkellä koko halli seisoo ja se johtuu tietysti siitä, että täällä odotetaan sitä ratkaisua, mikä sieltä syntyy, ja tilanne on se, että vieläkään sitä ratkaisua ei vain löydy. Ja täällähän perinteisen tapaan myöskin katsomassa osa yleisöstä on sitä mieltä, että olihan se selvästi maali, ja osa yleisöstä on ilman muuta sitä mieltä, että eipäs ollut maali. Kun katsoo tässä, kun yleisö seisoo, ja tännekin päin on sataa jo pikkuhiljaa kommenttia siitä, mikä tämä tilanne oli. Ja nyt sitten vielä kerran saadaan lisää rekvisiittaa. Nyt pelataan jo vähän isommalla, nyt pelataan vähän isommalla kiekolla. Ja kyllä, onko se siellä maalin kulmassa nyt sitten Tjärnqvistin patjan alla? Kyllä on todella vaikea tilanne siellä pistää Vladimir Schindler käden keskelle ja Anson Carter 13.49 ajassa. Otetaan isompi kiekko käyttöön ja Schindler näyttää, että keskelle. Tässä on mies, joka ratkaisee. Vuoden 97 maailmanmestari Anson Carter, New York Rangers. Hän on se pelaaja, joka ansaitsee myöskin tämän ratkaisun. Kanadan joukkueen todellinen raataja. Dramaattinen peli, dramaattinen ratkaisu ajassa. 13.49 jatkoerää. Kanada voittaa maailmanmestaruuden. 6 vuoden tauon jälkeen. Näin se lopulta menee. Kanadan maailmanmestari Anson Carter on ratkaisija. Ja ruotsalaispelaajat edelleenkin mylläköivät tällä hetkellä siellä ottelun tuomariston kimpussa, mutta Schindler on näyttänyt keskelle. Ja nyt tietysti tähän pelin luonteeseen kuuluisi se, että nyt pitäisi näyttää ruotsalaispelaajikin, että he ovat pelimiehiä. Schindler näyttää, että se on siellä. Ja Kanada on maailmanmestari jatkoerämaalilla 3-2. Ja Anson Carter on maalin tekijänä. John Carterin toinen maali tässä turnauksessa. Ottelu on päättynyt. Huikea dramaattinen ottelu, jossa kolmas erä ja jatkoerä olivat finaalin arvoista tavaraa. Toinen erä oli vähän passiivista. Ensimmäisessä erässä tehtiin sentään 3 maalia. Kanada juhlii 6 vuoden tauon jälkeen maailmanmestaruutta ja Ruotsille hopeaa. Eli Ruotsi ei vieläkään pysty kirkastamaan sitä vuotta 1998, jolloin nämä samat veijarit Forsberg ja Sundin etunenässä olivat rakentamassa Ruotsille maailmanmestaruutta. Hopea on aina hävitty juttu, sillehän ei voi mitään, sen näkee myöskin miesten ilmeistä. Ja Kanada sen sijaan useamman kuivan vuoden jälkeen ottaa itselleen MM-mitalin. Vuonna 2002, 6, 2001, 5, 2004. Sitten mennään todellakin sinne vuoteen 1997, jolloin joukkue otti sen maailmanmestaruuden. Ja siihen väliin mahtuu tietysti olympiavoitto, mutta ne ovat ihan eri asioita. Ne pelataan eri joukkueilla. Nyt Kanada juhlii maailmanmestaruutta joukkueella, jossa Anson Carter, Corey Cross ja Sean Burke olivat voittamassa samaista titteliä 6 vuotta sitten. Ryan Smith joukkueen kapteeni. Nyt tulee sitten olympiavoiton lisäksi maailmanmestaruus. Ja sitten hänen Grand Slamistaan puuttuu vielä se Stanley Cup-voitto, tuleeko sitä joskus Ryan Smithille Edmontonin aikana? Ei ole ainakaan vielä sellaista ollut näkyvissä, ja Kanadan liput liehuvat ja Kanadan joukkue riemuitsee kentällä. Kanadalla on ollut hieno joukkue tässä turnauksessa, niin kuin tietysti on ollut myöskin Ruotsilla. Tällä kertaa Kanada voi sanoa, että oli onnekkaampi. Sillä oli tahdonvoimaa enemmän ja ennen kaikkea Anson Carterin tahdonvoiman näyte oli tämä viimeinen näyte, jota piti sitten minuuttitolkulla tutkia, jotta se lopullinen ratkaisu sieltä löytyy.
eikä ole vaikea nähdä Ryan Smithin ilmeistä, että mikä on tilanne joukkueen kapteenilla. Suuri hetki hänelle, hän on noussut tässä turnauksessa eniten MM-otteluita pelanneeksi Kanadan pelaajaksi. Ollut aina käytettävissä Kanadan joukkueessa silloin, kun on käsky kuulunut. Vuonna 2003 historiaan jää aikaa. Jatkoerää 13.49, eli kokonaispeliaikaa 73.49. 3-2. Siellä liukuu moni ruotsalaispelaaja. Totta kai murheen murtamana Tommi Salo erikoisessa tilanteessa tässä ottelussa kakkosmaalivahdin.